Moikka moi, Pepupi tässä. Haluan näyttää tänään yhden aika siistin toiminnon Microsoftin näistä tuotteista, mitä 365-paketissa on, mitä väitän, että melkeinpä kukaan ei tiedä. Tiesitkö nimittäin, että sieltä löytyy näytön tallennin, joka on kätketty sellaiseen paikkaan, mistä arvatenkin lähes kukaan ei ole sitä etsinyt. Löydät kuitenkin näytön tallentimelle, millä voit tehdä helposti videoita oman työpöytäsi sisällöstä, tallentaa ja jakaa ne eteenpäin oman organisaatiosi kanssa ja sitten editoida niitä vaikka videoeditointisovelluksella. Katsotaan miten tämä onnistuu. Ennen kuin menemme asiaan, muista käydä tilaamassa kanavani YouTubessa. Tilausnappi löytyy tuosta videon alapuolelta. Napautat sitä ja saat aina uusia videoitani tuonne YouTube-syötteeseen. Tilaamisen jälkeen kannattaa myös painaa pientä kelloa kanavan vieressä, koska sillä tavalla saat ilmoitukset uusista videoista. Muista myös tykätä videosta, jos siitä oli sinulle apua, sillä tällä tavalla kanavani saa myös hieman lisää näkyvyyttä, koska joka ikinen tykkäys YouTubessa kasvattaa näkyvyyttä ja kasvattaa myöskin kanavaani pitkällä tähtäimellä. Mennään kuitenkin asiaan. Katsotaan, miten voit tallentaa työpöytääsi tai muita sovelluksia, mitä tietokonenäytölläsi on, Microsoftin 365-palveluiden avulla. Tähän ei tarvitse asentaa mitään. Suuntaa office.com-sivustolle ja kirjaudu sisään Office365-tunnuksillasi. Kun olet kirjautunut sisään, etsi Stream-sovellus. Stream-sovellus on helpoin hakea etusivun hakukentällä. Kirjoita tänne Stream-hakusana ja sovellus avautuu omaan välilehteensä. Olenkin sen itse asiassa ennakkoon tänne nyt avannut. Kun Stream-sovellus on avattu, voit lähteä tallentamaan tällä työpöytääsi seuraavalla tavalla. Komenna täältä ylhäältä luo, ja luo valikosta komenna sitten tallenna näyttö tai video. Kun tämä on valittu, pääset sitten valitsemaan vähän mitä haluat tallentaa. Ensimmäisellä käyttökerralla Stream saattaa pyytää käyttölupaa mikrofonisi ja kameraasi. Sallin nämä. Muuten et voi tallentaa ääntä, etkä kuvaa kamerasta tähän mukaan. Kun nämä on sallittu, voit sitten lähteä valitsemaan, mitä tallennat. Alhaalta voin valita. Ensimmäisestä painikkeesta voin määrittää, mitä kameraa haluan käyttää tallentamiseen, ja toisesta, mitä mikrofonia haluan käyttää tallentamiseen. Voin myös valita, haluanko tallentaa kamerani kuvaa, näyttöni kuvaa vai molempia. Nyt esimerkiksi valittuna on molemmat näyttö ja kamera, eli tulen tallentamaan työpöytääni sekä sitten kamerani kuva. Komennan tuosta sitten aloita tallennus. Tämän jälkeen voit vielä valita, mitä haluat jakaa. Haluatko tallentaa koko näyttöä, ikkunaa vai selaimen välilehteä? Valitsin tähän esimerkkiin koko näytön. Huomioi myös, että jos haluat tallentaa järjestelmä ääniä, sitä täytyy erikseen ruksata täältä alhaalta. Valitsin tästä koko näytöistä haluamani näytön, komennan jaa. Ja tämän jälkeen pääsemme tallentamaan. Kaikki mitä nyt sitten teen, tallennetaan. Huomioi, että voit pienentää tämän selaimen tästä edestä, jotta saisit näyttää muita sovelluksia. Ja sitten käynnistellä, mitä nyt haluatkaan tallenteeseen tehdä. Esimerkiksi tässä käynnistän Solitairen ja lähdetään pelaamaan hieman pasianssia. Kun olet tyytyväinen tallenteeseen, alalaidasta löytyy pieni työkalupalikko, jonka avulla voit lopettaa jakamisen suoraan ja lopettaa näin myös tallentamisen. Vaihtoehtoisesti voit palata takaisin selaimeesi ja komentaa täältä stoppinapin. Kas näin. Mikäli haluat vielä jatkaa, huomioi, että voit painaa tätä nappia uudestaan ja jatkaa tallentamista, mutta jos olet nyt valmis, paina seuraavaa. Ja tämän jälkeen pääset katsomaan, minkälaisen tallennuksen teit. Pääset saman tien rajaamaan siitä reunat pois, mikäli haluat. Täältä alusta pystyn katsella näitä ensimmäisiä sekunteja, ja näissähän esimerkiksi monesti minulla näkyy tämä stream tässä ruudulla. Voinkin heti aluksi rajata sen pois tallenteesta, etsimällä täältä sellaisen kohdan, mistä haluan todella aloittaa. Esimerkiksi tässä stream oli pienennetty, joten voisin aloittaa siitä. Sama juttu lopussa, ota täältä loppupäästä kiinni, ja voit täältä valita, minkä kohdan haluat päättää tämän tallenteen. Valitsen tästä sopivan kohdan, kas näin. Voit painaa myös play-nappia katsoaksesi ja kuunnellaksesi, mitä videossa oli. Indikaattori, mitä kohtaa kuuntelet, voidaan raahata oikeaan paikkaan ja painaa sitten playta. Kun olet tyytyväinen, komenna täältä lataa striimiin ja tämä video valmistellaan ja ladataan Stream-alustalle. Stream-alustalla se tallentuu suoraan striimiin, eli ei siis suoraan tietokoneellesi, mutta voit tässä saman tien komentaa tallenna videotiedosto ottaaksesi itsellesi tästä kappaleen omalle koneellesi. Kas näin. Videotiedosto tallentuu WebM-formaatissa. Voit sitten myös saman tien jakaa tämän oman organisaatiosi kanssa. Voit syöttää tänne ylös hyvän nimen. Sekä kuvauksen,
ja määrittää myös millä kielellä video on tehty. Kielivalikoima on pitkä, sieltä voit hakea haluamasi. Kas näin. Voit määrittää saman tien myös haluamasi oikeudet, esimerkiksi pystyy kaikki omassa organisaatiossasi katsomaan videon. Mikäli et halua tätä kaikkien näkyville, tallenna sen luonnoksena. Mikäli haluat tämän laittaa muiden näkyville, voit julkaista sen sitten, kun tuntuu valmiilta. Julkaisen sen tässä vaiheessa. Kun lataus on valmis, käsittely voi vielä jatkua taustalla, mutta sitä varten sinun ei tarvitse tänne jäädä. Voit komentaa tästä halutessasi siirry videoon nähdäksesi tämän videon striimissä. Tätä videota prosessoidaan striimissä vielä vähän aikaa, eli se ei ole välttämättä tässä vaiheessa vielä täysin käyttökelpoinen. Mikäli haluat löytää videosi myöhemmin, valitse täällä striimissä oma sisältö ja videot. Täältä löydät kaikki videot, mitä olet tehnyt, ja tässähän näkyy nyt kärjessä tuo Näin pelaat -pasianssia, minkä voin avata tutkiakseni videota taas. Mikäli haluat ladata videon myöhemmin, 3 pistettä löytyy tästä videon alapuolelta. Sieltä voit komentaa lataa video, ladataksesi videon itsellesi. Kas näin. Tämän vaikeampi ei ole kuitenkaan tehdä näyttö- sekä videotallenteita käyttäen striimiä ilman, että asennat tietokoneellesi mitään. Mikäli sinulla on käytössä 365 striimin käyttö työpöytätallentimena, on erittäin vaivaton keino. Tallenteen maksimimitta on 15 minuuttia striimillä, voit totta kai tehdä useampia tallenteita sillä, joten ihan kaikkeen ammattikäyttöön tämä ei välttämättä sovellu. Mutta amatöörikäyttöön tässä on erittäin helppo työkalu, joka ei vaadi sinulta siis kirjaimellisesti mitään. Jos organisaatiossa on 365-palvelut käytössä, voit striimin vain avata selaimeen ja lähteä nauhoittamaan. Tämä esimerkki tehtiin Edge-selaimessa, mutta vastaava toimii erittäin hyvin myös esimerkiksi Chromessa. Toivottavasti vinkistä oli apua. Webova kiittää ja kuittaa.